vaan kaikille. Joo, totta. Tänään me pelataan Simsia. Joo, eli mä olin eilen mökillä ja mulle laittoi taas se EA-tyyppi viestiä, että haluaisinko mä taas, tai niinku, että se vaan ei edes kysynyt, että haluaisinko mä vaan, se laittoi mulle koodin tähän ulos syömään lisäosaan. Ja siis, oh my god, mä sitten tiedä kuinka paljon mä eilen halusin tulla kotiin pelaa tätä. Ja mä ajattelin, että me tehdään kokilla ja Annikalla nyt sillä tavalla, että me ostetaan tää ravintola niille. Mut mun pitää nyt vähän tehdä raakoiden saada. Ei vitsi, tää ei ole kai kotona. Joo, tää paikka. Mä meinasin tehdä speedbuilding-videota tästä näin, mut sit mä olin silleen, että mä en jaksakaan tehdä omaa kokonaan. Joten nyt mä ajattelin, että mä teen silleen, että mä nyt pelaan tätä niinku normi let's play-videona ja mä ostan nyt uudestaan ravintolan. Ja mä teen silleen, että mä ostan ravintolan ja sitten me niinku sisustetaan se melkein kokonaan uudestaan ehkä. Mä en tiedä, miltä se näyttää. Ja sitten ehkä myöhemmin voisi tehdä niinku speedbuilding-videonakin jonkun ravintolan tai silleen. Okei. Okay. Me siirretään kaikki, koska näköjään meillä on vielä siirrä varoja liikkeelle. Noniin, nää kaikki rahat. Ei ku hups. Nyt taas, ei ku... Kai se meni ihan oikein päin, mä oon varma. Ja mä jo otin loparit kokin töistä, koska mä haluan nyt panostaa ravintoloon. Ja siis kattokaa kuinka hieno tää on. Meistä tulee kuulkaa masterchefei. Täällä on niinku... Mä en kestä. Tää on ihan sikahieno. Ihan hyvä, että mä otin valmis pohjan, kun en mä osais rakentaa tällaista. Mut pitäisikö meidän... Mä en nyt tiedä, pitäisikö meidän muuttaa tätä edes yhtään. Katsotaan. Jos tää värimaailmakin on ihan sika ihana värinä, en mä tiedä, tarviiks tätä edes muuttaa. Wow, en mä ois osannut tällaista rakentaa. Tää on ihan sika hiana. Wow. Ei tätä tarvii edes muuttaa, siis kattokaa kuin hieno tää on. Wow. Tää lisäosahan maksaa oikeasti 20. Musta tuntuu, että se on aika vyöryt. Täällä on oma naulakkokin näillä. Nice. Mitä täällä yläkerrassa siis oli? Ai okei, okay. Täälläkin on täällä on vessat ja sit joku tollanen partsi tai tolleen. Katsotaan mitä täällä on. Näitä voisi ehkä vähän sen muuttaa. Tai en mä tiedä. No vähän tylsät. Toisaalta en mä jaksa vielä. Mä haluan nyt testaa, että millaista tää on tää ravintola juttu, mutta joo, siis ei tätä tarvii muuttaa. No, en mä tiedä, että oliks tää tylsä, että mä otan valmis pohja, mutta mun mielestä on just kiva, kun tää on ihan sika hienokin ja kaikkea. Mä mietin nyt, että missä täällä on niinku kassa? Mikä toi on? Okei. Okay. Onks täällä niinku kassa erikseen? Onks tää on nyt tää valmis pohja? Juttu. Täällä. Estä uudet asiakkaat. Näin mä nyt ketään halu estää. Aletaan kokkaamaan. Ei, miksi mä en voi kokkaa mitään? Ei vapaata jääkaappia. Miks täällä on jääkaappia? Come on. Täällä on ihana tällainen hieno huonepohja, mutta sit siellä ei ole vaatekaappi, jääkaappi, mutta okei, no, me tehdään sitten tätä vähän lisää. Mihin mä voisin tunkea Jos tästä nyt poistaa vaikka ton. Otetaan täältä tällainen valkoinen jääkaappi. Leikkautuu muihin esineisiin, mihin esineisiin mukaan. Nyt ei pitäisi leikkaantua mihinkään. Se leikkaantuu noihin. Okei. Okay. Okei, okay, mikä tää on? Mousted Duo. Kyllä mä haluaisin nyt vähän tänne. Muokataan tätä silti vähän sen. Mä en esimerkiksi halua, että täällä on tollasta. Noin. Ei. Tuote on lukittu. Come on! Nää on lukittu ja silti mulla on näin, että no mä myyn sit nää. Otetaan tänne uudet pöydät. Muokataan tästä vähän erilaista, koska sitten en mä tiedä. Niin on noit. Mä haluun. Nää ois kyllä aika hienot, mut en mä tiedä. Ehkä me otetaan täältä. Vai olisiko tällaiset?
Mä otan täältä tällaiset. Tehdään tästä tällainen puna-teema. Onks tääkin lukittu? Mä en tiedä, mä en uskalla poistaa sitä. Hei. Come on, mä en voi siirtää nyt tota. Okei. Noin. Mä haluan tän mauste täältä. Mausteen, mä en saa puhua. Okei, siinä on tollanen. Sitten eikö tämänkin saanut mun mielestä eri värisenä? Okei, hyvä. No, se on oranssi, mutta ei meissä nyt varmaan mitään väliä ole. Nämä matot. No, ne on ihan fine. Täällä on joku maustejuttu. Kai, joo. Okei, sitten täällä on jotain kynttiläjuttui. Okei, tää näyttää tosi hienolta kyllä. Siinä on jotain viiniä. Saaks näiden väriä muutettua? Musta. Siis oikeastaan on ihan sika iso tää. Mitä kaikkea muuta? Täällä ei oo roskista, tai on roskis, mutta me myymme sen ja me otetaan tällainen roskis, josta me saamme rahaa. Näköjään täällä on kaikkia uusia kasveja. No hienoja. Pitäisikö vähän muutella tätä kumminkin silleen, että laittaisi tänne kasveikin pöydälle? Tai en mä tiedä. Tuohon on kasvi. Sitten täällä on... Täällä on aika paljon tällaisia pieniä. Tääkin on ihan hieno. Pitäisikö laittaa tuohon joku? Saaks tätä eri värisen? No, se on ihan fine. Tuossa toisella puolella pitää olla samanlainen. Apua. No, toi menee nyt tonne sisälle, mutta mitä väliä. Pitäisikö ottaa tosta saman värinä? Ei, kun en mä nyt tolleen halua tätä tehdä. Mikä väri se oli? Se oli tää. Okei, onks täällä muuta? Ei, onkohan täällä? Ei oo tullut takkaa. Jos mä otan niinku kaikki esineet. Seinäkoriste, okei. On tullut muuten ihan sikan kaikkia tällaisia. Onkohan täällä tällaista kylttijuttua? Sitä on oikeasti niin hieno. Laitetaan tähän kaksi kylttiä. Olikohan tuolla keittiössä tällaista? Tuohon vai jotain tollasta. Laiva on lastattu. Nice. Onks tää niinku seinä? Tää on puoliseinä. Sopiiks tää jonnekin? Tuonne ylös. Täällä on erikseen naisille ja miehille vessat. Tuonne voi laittaa tollasen. Mikä tää on? Tää on hieno. Täällä on oikeesti niin, niin paljon kaikkea. Tää sopii vessaan. Onks tää on niin naisten vessa, joo. Tuohon tollanen. Tää peili on aika lame. Laitaan joku. Tää kylpyläpeili on paras mun mielestä. Miten mä nyt tässä oikeesti niin ahdasta? Miten mä pystyn nyt laittaa tähän? Tää kylpyläpeili on kyllä liian iso. Okei, ehkä me jätetään tuohon toi peili. Se on ihan hyvä. Sitten takaisin alakertaan. Pitääköhän mun muuttaa täältä enää mitään? Mun mielestä on ihan hieno nyt. Mä en vaan nyt tiedä yhtään, että miten mä niinku hoidan kaikki asiakkaat ja kaikki sellaiset. Vois laittaa täältä nyt tän, et katsotaan vaan, että mitä ulossyömään juttuja on tullut. Mikä tää on? Ruokalista teline. Onko täällä ruoka? Onhan tossa. Joo. Okei. Okay. Täällä on...
Ajoo, on tullut uusi astianpesukone. Näsinköhän valoa pulloissa. Mä en tiedä, mikä tää on. Okei, mestarin paikka. No ehkä me nyt me testataan tätä. Nyt on tosin yö, joten mä en nyt tiedä koki mitäs nukkuu. Täällä ei ole sänkyy. Vois tehdä kyllä tänne jonkun taukotilan tyyli kellariin tai johonkin, koska nyt se nyt saa torkkuu siinä jonkun aikaa. Rakennustila. Ei. Ulos syömään. Varat ulkona. Omistaminen. Okei, simit voi ansaita rahaa pyörittämällä ravintolaa. Blä blä blä. Tää joo, tää on meidän. Siirrettävä varoja, se on tehty. Toiminta ravintolassa kokkikeittiö, blä blä blä. Aamu pitää tehdä ruokalista. Ei kun niin joo, tuolla on toi. Se avataan tuolta. Asiakkaat arvostelee oikein ateriat, oh my god. Ruokasalin tunnelmallisuuteen, käyttäytymiseen, ruoanodotusaikoihin. Okei, siis tää on oikeesti, siis mä en kestä, tää lisäosa on oikeesti paras. Mä en luovuta, kuulkaa. Niin täältä pitää oo. Onks tää mun ravintolan nimi? Ai niin, mulla on kaksi, tota. Koska mä en tota. Okei. Väärä osa, varmistaa, että 100%. Me ehkä pidetään toi 100. Vois ottaa tällaisen. Sitten, täällä on tarjoulu. Hobimestari. Okei, mä voin niinku määrittää vaatteetkin erikseen, okei. Kukkamekko. Vois olla joku tällainen, koska miksei? Ei. Mä olisin halunnut, että toi olisi ollut punainen. Onhan täällä näitkin. Se pitää kumminkin niinku erottua joukosta. Tää olisi ihan fine, mut mä en nyt tiiä. Onks tää, tai no itse asiassa tästä saa myös. Okei, ei. Tää on vaikeeta. Mä haluan, että se on mekko. Tää on jotenkin tosi. Se voisi olla tää, koska miksei. Otetaan tällaiset punaiset korkkarit siihen. Tai no en mä tiedä, tää ei näytä miltään hovimestarilta. Vitsi. Tai ehkä mä laitan jonkun tällaisen. Tai joku. Tai no itseasiassa tää on ihan hieno. Tai tää. Okei, ehkä tää on parempi kumminkin. Mut nää kengät, nää on mustat. Saksilla on koruja. Jos kaikilla olisi joku koru. Okei, silmälasit. Kaulakorut. Onks nää uusia tullu? Niin ne ei näy tuolla. No ihan sama. Sulla on silti koruja. Hovimestarit. Tekeekö hovimestarin ruokaa? Mä en oo varma. Mut sillä on kello. Se kelpaa. Okei. Siinä on meidän hovimestari, se nainen. Jos on nainen. Okei, eli tässä on meidän hovimestarien työasut, tarjouluhenkilökunta. No mä en tiedä, toi on kyllä ihan semi-jees asunnoillakin. Me voidaan muuttaa noit myöhemmin, jos me halutaan. Ja kokin asu. Toi on liipurin hattu. Okei, kokin asukin on fine. Okei, joo, juhlavaatteet vois olla aika. Tää on kunnon oikeasti. Voinko mä muuttaa tän nimeä? Mun mielestä sitäkin pystyy muuttaa jostain. Työntekijöiden hallinta. Okei, ja mun pitää palkata totta kai. Tää on tää. Tää on mun pieni elokuva, sitten toikin. Oh my god. Mä en voin vaan palkata niitä. Okei, no. Paitsi et, oliko se huono? Nää kaikki on tosi huonoja. Oh my god. Okei, no. Tää on kaunis, joten tää on hyvä. Onks tää niinku. Tää on tarjoilija. Okei, mä otin ton naisen kokiksi. No, ja sama. Okei, tää on siis tarjoilija. Oho, ei, se pitää olla kaunis. No. Kumpi? Otetaan tää. Sitten, kuka on meidän hovimestari? Kuka? Oh my god, Ethan, tääkin on siitä mun.
Mä vaan otan näitä. Voinko mä ottaa tänne muu, niinku naisenkin? Apua, en. Okei. Okay. Mä oon nyt palkannut noita. Sitten, okei, okay, avoinna. Mistä mä voin? Mä en halua, että tää on Chess Llama. Eiku niin, se pitäis aleen muuttaa sieltä tota valikosta. No ihan sama. Annetaan tänne olla tollanen. Pitäis tätä painaa? Okei, okay, nyt on avoinna. Tää aukee yöllä. Selkeä. Työntekijät tulee. Mä tiedän. Täällä on tää drinkkibaari. Mennään tekee drinkkejä. Hoida baaria. Oi, ei ku ei. Totta kai sulki pitää olla juhlavaatteet, koska mä nyt oon täällä. Vaihda asua. Juhla-asu. Okei, hyvä. Silloin just täydellinen juhla-asu. Ihanaa. Hoida baaria. Mut ei... Mitäköhän tää hoitaa tätä? Ainakaan, jos joku haluaa ostaa jotain. Siinä on meidän kokki. Tee drinksu. Eiku, ehkä mä vaan hoidan baari, jos joku haluaa tulla niinku... Ei, mä voi enää. Okei. Okay. Kai sä osaat tehdä ruokaa. Johda simiä. Mennään kehumaan sitä. Koska tää on kumminkin kokki, meidän pitää niinku... Tiettekö te olla hyviä? Mä olisin halunnut, että mä olisin voinut ite niinku tehdä näitä ruokia, mut... Mut mä oon kiva pomo. Noniin, kehus sun kokkia. Se on hyvää työtä. Siinä on meidän tarjoilija. Hyvää työtä, hyvää työtä. Okei. Okay. Entäs tää? Hei, ensimmäinen asiakas. Hei, kato. Janettekin tulee sieltä. Hei, tää on se tota... Eiku, ei olekaan. Esittäydy ystävällisesti. Mikä tää hallintojuttu on? Toivotetaan tervetulleeksi nää, kuulkaas. Missä sä oot? Noin niinku antanut 3 tähteä mun ravintolalle. Missä sä oot? Me sanon niille moi. Tervetuloa ravintolaani. Pitääks... Mun pitää varmaan antaa tälle tehtävä. Oho, mä oon täältä uipille. Okei. Okay. Apua. Johda simiä. Tarkista tilanne. Okei. Nää haluu ruokaa. Pystyks mä niinku ottaa näiden tilauksen vastaan? Okei, pystyn. Mennään heti sen luo. Tiedätkö jo mitä haluat? Apua täällä on. Oh my god, älä viitti! Onks täällä palovarotin tees? Kaikki okei, pomo, ei uutisia. Okei, kiva juttu. Mulla on pakko ostaa tänne. Okei, siinä on palohälytä. Mä just painoin turhaa. Okei. Hyvä juttu. Ahaa! Ootteks te treffeillä? Mitä on jäänyt kertomatta, Janette? Mitä saisi olla? Ai niin, mulla on täällä tarjoilija. Niin joo. Mä haluun olla tarjoilija. No mä meen hoitaa baaria. Kai mä sit hoidan baaria. Toivottavasti ne antaa hyvät arvosanat mun ravintolalle ja sitten saadaan paljon asiakkaita. Okei, tee sitten hyvää ruokaa. Hei, sä voisit sytyttää tyyli tän palamaa. Voitais tilaa tänne. Tilataan pianisti. Ei oo. Okei, hyvä. Pianisti tulossa. Nää on 200 täällä. Tarvitaan lisää asiakkaita. Oh my god, onko se tulos tänne? Vai onko se pianisti? Se selviää kohta. Jos mä sammutan tän. Ei, mä en voi sammuttaa. Okei, tää on meidän viihdyttäjä, mutta täällä soi sama aikaan radio. No. Ei voi mitään. Pystyks mä niinku tehdä täällä mitään? En mä pysty tehdä niinku näille ruokaa, mutta mulla on nälkä. Pystyks mä tilaa täältä jotain? Pyydän nopeaa.
Oh my god, mitä musiikkia. Tarkistetaan tilanne. Okei, se on viemässä ruokaa. Katsotaan. Oho! Nää on vähän hienoi. Tässä on tää meidän ravintola. Romanttinen illallinen. Mitä noi syö? Oh my god. Tarvitsee koulutusta. Kai me sit ostetaan sulle kuule. Maksa koulutuksesta. Lyhyt koulutus. Noniin. Vai koulutusta työvuoron jälkeen? Yritätkö auttaa minua vai sanoa, että olen tarpeeksi hyvä? Oli miten oli. Parasta opiskella ahkerasti. Noniin, hyvä juttu. Sitten. Mä en viity pyytää mitään nopeat valmistusta. Voitais tälle vähän. Romanttinen, ei. Annetaan sullekin koulutus. Me halutaan, että meidän työpiiri on mahdollisimman hyvä ja että meidän henkilökunta on kouluttunutta. Hei. Okei. Okay. Juuri sitä mitä olen halunnut. Koulutusta vapaa-aikani. Joo, kyllä. Ihan varmasti. Kehutaan sitä. Moi, mä haluaisin tulla vaan sanoa, että sä oot hyvä työssäsi. Hello! Mennäänkö kysyä näiltä, onko hyvää ruokaa? Apua. Kiitos johtaja J-kokki. Mitä, onko se pahaa? Älä viitti! Oh my god, mä en pysty... Mennä siivoo. Mitä näin tykkää meidän ruoasta? Tämän siivän mä tein roskaa sitten tai lavuaarin. Eikö täällä ole lavuaari? Ai niin mä myin sen. Mä unohdin laittaa sen. Mut kyllähän täällä on tiskikone. Okei. Okay. Täältä tulee lavuaari. Siihen niin. Tarpeeksi hyvä. Oi voi. Ne ei tykkää meidän ruoasta. Mä oisin voinut siivoa ne. Ai, nyt ne lähti. Ne otto kolmoset. No. Siis osaat sä soittaa? Okei, mee pois. Mee pois. Sun soittamista ei nyt... Tää on vähän kauniimpaa tää. Mikä täältä tulee? Tilataan mehumestari, koska meillä ei ole aikaa olla siinä. Hei, asiakkaita! Hello! Tuletko syömään yksin? Okei, tuolla on tollainen. Joo, siellä on vapaa pöytä. Ai, onko toisen seuralainen? Urho Kallio ja Luukas Lepistö. Okei, miksi ei? Oh my god, lisää tyyppejä tulossa. Vai kuka toi on? Eiku toi on se mehumestari. Joku lähtee vähän kyllästyneen näköisenä pois. Sorry. Nyt mennään hallintoa. Toivotetaan ne tervetulleeksi. Sä et nyt nuku. Sulla on kiire. Apua. Apua. Sinä myös. Oikeesti älä please sytetä niitä tulee. Kukaan ei tykkää meidän ruoasta. Tällä kuten sulla olla aika pitkiä työpäiviä. Tarkistetaan sen tilanne. Okei, tervetuloa ravintolaamme. Onko teillä treffit? Ai, te ette olekaan seuraessa, vai ootteko? Minne te meette? Okei. Minne sä oot menossa? Niin kun mä laitan, että toivotat tervetulleeksi, se menee ihonnekin ihan muualle. Okei, täällä on meidän mehumestari. Toivotat sen nyt tervetulleeksi. Ei voi olla niin vaikeeta. Lisää asiakkaita. Oh my god, nyt on kyllä kiireistä. Kuka sä oot? Okei, sä oot meidän tarjoilija. Onks toi Deata? Eikö se on Miro? Oh my god, mitä äijää? Kenenka? Oot sä tullut tuon kanssa syömään? Miro, mitä sä oot jättänyt kertomasta? Tervetuloa, tervetuloa. Onks niin vaikea sanoa yhdelle tyypille tervetuloa? No niin, tervetuloa. No niin. Minua motivoi haluani pysyä työllistettynä. Okei, kiva tietää. Ups, mun tyyppi on vähän väsynyt. Tervetuloa. Äkkiä nyt. Ahaa.
tänään me halutaan tällaista ja tällaista. Selkee, tehkää hyvää ruokaa, kiitos. Tuolla on noi, missä sä oot? Sä oot sanomas Mirolle, että tervetuloa. Kenen kännykkä soi? Ai, okei. Okay. Hovimestarin kännykkä soi. Kysytään tältä. Eikö tällekin koulutus? Hei. Ja sitten kehutaan sitä. Ja oho, painan väärää. Ja tarkistetaan tilanne. Minne sä oot menossa? Toivota tervetulleeksi. Okei. Okay. Juostaan täällä edes takas. Sitten tänne. Simi on niin väsynyt. Pitäisikö sulkea kohta liike ja jatkaa seuraavassa jaksossa tyyliin tai jotain. Tervetuloa. Ei kun, minusta on tervetuloa. Tää olisi koulutusjuttu. Tämä on oiva tilaisuus ja taitoinen. Menen heti vuoroni päätettyä. Oikonaan niin innostuneita heti, kakkata haluaa koulutukseen mennä. Kiitos, kiitos. Työ on työtä, se on vaan keino saavuttaa muita asioita. Okei. Okay. Kiva tietää. Sitten. Mitä tossa luki? Vau, sisustus on täällä kohdillaan. Okei, okay, okei, okay, kiva juttu. Mä en pysty antaa ilmaisruokaa. Simin on ensin vastaanottava ateriansa. Okei. Okay. Tarkista pöytäseurueen tilanne. Tarkista... Ei. Tää ei tykkää mun ruoasta. Tämä ateria ei näytä kovin herkulliselta. No... Annetaan se ilmoitteeksi. Mä pystyn ottamaan ruoasta kuvia. Annetaan se tolle ilmoitteeksi, kun toi ei tykkää siitä. Meidän kokki on oikeesti maailman surkein. Meidän kokki on surkein. Hehe. Miksi kokki ei voi olla kokki? Hei. Haluan varmistaa, että teitä palvellaan hyvin. Mitä kanssa sano? Apua. Toivottavasti muistit ottaa ruokahalun mukaan. Pyytäkää toki, jos haluat minun suojata. Haluan korvata aiheutuneen harmin maksamalla laskun puolestanne. Toivottavasti sanot kiitos. Mitäköhän nää tilas? Ei tälle ole mitään väliä. Joo, käy vaan vessassa, ettet pissaa täällä. Mä haluun nyt niinkun... No joo. Täällä näin. Mitäköhän oikeesti siis tää kokki? Voitko yrittää olla hyvä? Nice. Mitäköhän toi nyt tekee tuolla? Mitä teet? Okei, se vaan siivoo. Oho. Itse oikeesti, tästä pitää tulla hyvä kokki. Onks nää niinku hallinnon tilaa? Ei oo, kun tää on baarin tilaa, okei. Okay. Eiks te tykkää? Eww. Oikeesti. Miten tää ei saa tehdä mitään? Mikä vitsi sädetikku siinä on? Tarjoa ilmainen jälkiruoka. Annetaan niille ilmainen jälkiruoka. Tuu nyt äkkiä, kun ei tykkää. Kukaan ei tykkää meidän ruuista. Oh-oh. Kokki nukahtaa kohta. Hei, te saatte ilmaiset jälkiruuat. Hyvä, hyvä. Vie ilmaiset ruuat. Kokki, sä voit mennä nukkua tänne. Ei vitsi, tää on oikeesti ihan sikan tyyppejä. Ehkä ei oo hyvä asia nukkua tossa, mutta... Palvelu on erinomaista. Tuleeks tää uudestaan? Ei varmaan. Okei, okay, katsotaan. Tää nyt saa jälkiruuan. Tuokaakin hyvä jälkiruoka. Täällä on ihan oikeesti sikan. Tää on kivaa, mä en kestä. Tääg. Mitä? Miro, sä herkulliset hinnat. No okei, se on sentään plussaa. Omistajalta saamani huomio sai minut tuntemaan todella erityiseksi. Totta kai.
Pystyykö mä tuoda tän tänne? Pystyn. Tuos tänne. Annika voi tulla mukaan. Ai. Okei. Okay. Olis kiva tietää. Tarjoilijoo. Siis tää peli on niin ihana, mä en kestä. Pelataan vielä vähän aikaa. Oi vitsi, täällä on hieno puku. Wow, propsit sulle, joka teki tän simin. Mä en kestä. Pystyyks Annika tota hallinto? Toivotetaan nää tervetulleiksi. Sinä myös. Tervetuloa. Hallinto, oho. No. Hei, tervetuloa. Tervetuloa. Mitä saisi olla? Mä halusin vaan toivottaa teet tervetulleeksi, mutta näköjään se ei onnistu vielä. Hei ja tervetuloa. Apua. Mitä sä teet? Okei. Okay. Herkulliset hinnat. Tuolla on vielä toi sama. Omistaja saatu huomioon. Hyvä. Tarkistetaan niiden tilanne. Liikkisä. Se on kyllä häiritsevä, tiettekö jos myyjä koko ajan. Kulinaarinen nero. No niin, näyttäkää. Mitä toi on? Kokeellinen ateria. Herkullinen jälkiruoka. Mitäköhän toi oikein loihtunut meille? Tai noille? Okei, tää on vähän jumis. Pitäisikö mun päästä niinku... Musta tuntuu siltä, että mä varmaan niinku... Tää on ollut ihan sikakaon töissä, vai onko? Väsähtää, okei. Tauko. Eiku, en mä vois sulkea ravintolaa, kun täällä on vielä asiakkaita. Okei, no neutraali. Okei, kehitettävää palvelussa. Joo, no on menossa kouluun. Tääkin on menossa kouluun. Oma ote, oletpa mainio ravintoloitsija. Jatka samaan malliin. Vain yksi tähti. Okei, no 4 asiakkaa tätä palvelua ja 12 tuntia ollut auki. Okei, näillä on vähän ollut pitkiä työpäiviä tai jotain. No niin, hei. Lisää vaihtoehtoja. Okei, nää varmaan osaa lähteä itsekin täältä, luulisin. Heippa! Toivottavasti oli hyvää ruokaa, noin yhdet ehtineet syödä. Hei, kato, mitäs täällä on? Apua. Siivoa. Kiitos, että mä olisin voinut syödä sen. Pystyis mä tehdä... Mä haluan vielä tehdä itselleni jonkun yberhienon aterian. Oho. Tästä näin leivo kokkaa. Katsotaan, mitä me voidaan tehdä. Okei, ei mitään hienoa. Entä täällä? Leivo. No ei mitään hienoa, kun me ei osata mitään. Pitäis opetella. Okei. No joo. Tää on muuten ainoa ravintola täällä. Pitäis varmaan ottaa joku toinenkin. Miksi sä oot surullinen? Hyvin yksinäinen. Älä viitti. Sun nainen on täällä. Halaa sitä. Okei, no mut tässä on meidän iloiset kahvilan, ravintolan omistajat. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Kertokaa ihmeessä, että ootteko te testannut tätä lisäosaa vielä. Okei, tähän tuli eilen, tai no mä en tiedä milloin mä pystyn julkaista tämän videon. Mutta joo. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Me nähdään ensi videon parissa. Moi!